Andy Schoberilla tuo tilanne on sellainen, että tuosta kilpailun nopeimmasta kierros siellä on jälleen muuten keskeyttäneiden lista kasvaa ja katsotaanpas ketä siellä. Siellä on, ainakin siellä on jotain palasia. Tässä tulee tuo tilanne. Siinä oli toinen Durangon autoista, siinä on toinen Racing Engineeringin, se on Giorgio Pantano, joka siellä on sarjan kärkimies. Giorgio Pantanon peli on pelattu ja Pantano ottaa siinä.